Moi! Hello ihmiset, mä oon Elina ja nyt tulee tämmöinen Get Unready With Me -video. Eli jos sä oot kattonut jotain mun Get Ready With Me -videoita, niin niissä mä siis valmistun päivään. Mä niinkun just pakkaan kamat, mitä mä tarvin siksi päiväksi, ehkä meikkaan ja niinku teen kaikki tämmösiä valmisteluja. Mutta nyt mä teen Get Unready With Me, eli tämmösen sen vastakohdan. Eli nytte on siis ilta, mä just tulin mun tanssitunnilta, päivä ois nytte niinku tässä. Ja nytte vaan tälle Get Unready With Me, eli nyt valmistaudutaan niinku nukkumaan menoon ja puretaan kaikki päivän jutut. Joo. Ihana kaksi puretaan tää hirvitys, joka on mun hiukset. Siis mulla on joku tämmönen radioaktiivinen, siis tämmönen nuttura päällä. Siis tää ei lähde millään irti. Ja siis mä tanssin 275 minuutin tanssituntia tällä. Ja ei mennyt miksikään, mutta joo. Sitten vaan let's go. Siis pitää myöntää, että mä en oo pessy mun hiuksia niinku vähän yli viikkoa. Et sitten niinku ne on sen verran rasvaset, että ne pysyy tälleen hyvin sliipattuna, vaikka tässä ei siis mitään ainetta. Tää on ihan vaan pelkät mun hiukset. Sitten vaan yritetään parhaan mukaan. Siis, mulla on tässä niinku vaan kaksi hiuslenkkiä, et mulla ei edes oo mitään pinnejä tai mitään. Eikä mulla just mitään lakkaa, ei geeliä. Mulla on tässä vaan mun hiukset ja kaksi hiuslenkkiä, niin niinku, ei tää voi olla näin vaikeeta. Mut joo. Mä voin tässä samalla, jos tässä nyt kestää hetki, mä voin kertoa vähän mun päivästä. Eli tänään siis mulla oli koulu tietenkin aamulla. Ja sitten koulun jälkeen, yes! Sitten koulussa oli siis kivaa ja koulun jälkeen mä tulin heti kotiin. Mua väsytti niinku ihan sikana, niin mä otin semmoset päikkärit. Ja tota, niissä kesti vähän kauemmin kuin mitä mä olin suunnitellut. Et tota, wow. Et siis tota, kommentoikaa, että jos teidänkin päikkärit vähän venyy aina välillä. Kun siis mulla oli suunnitelmissa nukkuu ehkä jotain 20 minuuttia, puoli tuntia. Ja sit mä tuota torkutin vähän aikaa ja sit sen jälkeen vielä loikoilin sängyssä, niin tota, koulun jälkeen ei tullut tehtyä kauheasti muuta kuin just ne päikkärit. Ja sitten mä just kävin tanssissa, mulla oli 12 tuntia, mulla oli show ja Girly Street. Ja sitten mä olen tässä. Joo, mutta sitten mua väsyttää jotenkin ihan sikana nytten. Joten en mä toivottavasti pääse vaan nukkumaan. Jees, eli sitten seuraavaksi voitaisiin käydä suihkussa. Ja mä nyt pesen pitkästä aikaa mun hiukset. Siis mun käsissä on tämmösiä joutuja valkoisia täpliä. Niinku, mä en tiedä näkyykö. Mut siis niinku, mä ennen olin vähän huolissaan, mitä ihme toi on. Mun kaveri, mun tanssikaveri sanoi mulle, olisiko eilen, että niinku mä tarkoittaa sitä, että veri kiertää käsissä. Niin niinku, hyvä homma. Mut joo. Mut nyt siirrytään siis kohti suihkua. Nyt on käyty suihkussa ja mun siis tää turbiini päähine homma vetelee oikeesti viimeisiä. Siis mä en tiedä näettekö te, mut siis tää lanka tossa, joka niinku pitää tätä kiinni tossa napissa, oikeesti se ihan kohta menee rikki. Et niinku mä en tiedä mitä se vielä pysyy tossa, kun siis siinä, on, siis siinä ennen oli niinku, se on ehkä näin paksu, mut se on noin paksu. Niinku. Voi voi. Mut kumminkin, nyt on käyty suihkussa ja mulla on tämmönen tosi hyvä fresh olo, koska nyt hiukset on pesty ja kaikkea. Ja sitten vaan pistetään hampaat, tehdään kaikki skincare-hommat ja sitten mä kanssa puran mun tämän päivän treenikassin kautta koulukassin. Mun äiti osti mulle, kun on tämmösen mötikän suuvetta, ja mä oon niinku innoissaan tästä. Siis oikeesti mä rakastan suuvetta, siis mulla on joku obsessio. Mulla on tämmönen vanha metikkä nyt vielä tässä. Tuolla vielä vähän jäljellä. Mut joo. Siis mä rakastan näitä isoja suuvesimetiköitä, koska niinku suuvesi. Wow. Lupaan, mä en oo niinku mikään psykopaatti. Mut siis se on vaan, suuvesi on vaan niin kivaa. Joo.
Listerin, sponsoroikaa mua. Sitten hammaslangan paikka. Sitten suuvesi. Oikeesti mä lupaan, mulla ei mitään outoa obsessioa. Siis mä tykkään niinku suuvedestä. Niin. Se on ihan normaalia. Tuo tuli vähän liikaa. Ei mitään. No niin, sitten hampaat on puhtaat. Sitten tehdään skincare-hommat ja siihen mä otan tämän varmaan pois. Wow. Mut tosiaan seuraavaksi tulee ihonhoito. Ja mennään vaan suoraan asiaan. Äsken mä laitan kasvovettä ja sitten laitetaan yövoidetta. Mä yleensä itse ostan niinku kaikki mun ihonhoitohommat niinku apteekista. Sitten mä sain tän lahjaksi tän lumenen, tän yövoiteen vähän aikaa sitten. Ja siis tää on oikeesti hyvä. Niinku tykkään. Siis mulla on niinku tälleen vähän ärsyttävästi, että mulla on suht semmoinen smoothie iho. Et niinku ei ole kauheasti mitään semmosia, mikä olisi mitään näppilöitä tämmösiä. Tän tietenkin välillä ei sille voi mitään, mutta niinku yleensä. Mut mulla on niinku jotenkin tosi punaisia osia mun ihossa silleen luonnostaan. Joo. Ei se haittaa mitään. Sitten Bepanthen. Oikeesti mä rakastan Bepantheni. Niinku kaksi asiaa, mitä mä rakastan. Suvesi ja Bepanthen. Ei tietenkään aina ole kaksi asiaa, mitä mä rakastan. Mut niinku tämmösiä ihonhoitohommia. Oikeesti Bepanthen. Paras keksintä oikeesti. Mä laitan Bepantheni siis niinku huuliin ja sitten tähän nenän viereen, koska mulla on niinku, varsinkin talvella, niin mulla on tosi niinku kuivat limakalvot ja niinku toi nenä, niinku nää sivut, kun mä niistä niinku paljon talvella. Niin, joo. Yeah. Sitten kun naama näyttää ihan semmoselta, että mä oon uinut etanan limassa, niin sit se tarkoittaa, että ihonhoito on valmista. Jees. Sitten enää puretaan mun kassin sisälmykset ja me ollaan valmiita. Eli mulla on tämmöinen bakkari treenikassi, jota käytän tosi usein. Niin täällä on niinku tällä hetkellä mun koulu ja jotain treenikaman. Tietenkin villasukat. Jaa, siis mä käytän villasukia niinku, villasukki ihan sikana. Siis mulla on ihan jättikokoelma villasukkia. No shoutout mun mummalle, mä sain nää sieltä. Kiitos mummo. Sitten tää on mun treenikengät. Mulla oli tänään, mä en käynyt salilla tänään, mulla oli toi Girl Street. Ja se on niinku semmoset hiphopin tyyppiset, eli siinä käytän näitä. Ja mulla oli ne. Sitten vesipulloa. Kuulokkeet. Ja sit mulla on tulossa bilsankoja. Täällä on mulla huomenna bilsankoja. Mut tässä on ne kirjat. Niin pitäs. Itseasiassa mä oon lukenut siihen ihan jees. Tänne mä oon lukenut kauheesti. Mä oon keskittynyt tunnille ja mulla on ne asiat silleen päässä. Joo. Sitten vielä siinä. Aivot valopäti toiminnan. Silmälasit. Kyllä. Jotenkin purkkaa. Siis mä jotenkin nykyään, tai no, en nykyään, mä oon jotenkin alkanut jauhaa ihan sikana purkkaa. Mulla on joku outo vaihe menossa. Niin kuin mä voin silleen kolme tämmöstä kerrallaan, sillä jotain kolme kertaa päivässä. No mä ehkä niin paljon, ehkä kaksi kertaa päivässä. Mä niin kuin ihan isisti. Mun hiusharja sitten, joka on koirien raatelema. Jees. Mut nytten tää on suht tyhjä. Ja samoin on mun energiatasot, joten mä menen nytten nukkumaan. Kiitos ihan super paljon, katsoit tän videon. Oi. No, mä selvittelen noit jotenkin. Nytten.
mutta kiitos paljon, että katsoit tämän videon. Peukutat tämän videon, tilaa mun kanava, seuraa mun Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!